Ja oikein tää on mun serkku Ella. Ja tänään me maistetaan fruitteilla karkkeja. Ja eka on Luuko. Okei. Näyttää hyvältä. Ja hei, voisitteko te laittaa telkkarille? Ja äärettömälle, että te kuulitte vielä äänen kaikki. Ja oikein kaikki. Hyvä kanssa, saanko minä avata sen? Mä saan sen kyllä avata tästä. Niin riitä. Varovasti, että ne pallot tipahda. Okei, tässä on jotain omituispalloa. Mä haluan 2 makua. Mä haluan kumpaakin yksi. Eli on 2 eri makua ja mä maistan kumpaakin. Mä maistan. Onko hyvää? Tää on vähän sitkeetä, mutta Nami ahti jotenkin. 4/5. Entäs tällainen? Mun mielestä oli 4/5. Entäs susta? Täällä on 5/5. Okei, mun on 4/5. Koska joku ja nyt on täällä patukka. Mikä maku toi olikaan? Katsotaanko. Tää takana on se. Se oli toissa. Jaha. Ai missä tää takana? Ai tossa. Tää on joku mehumansikka. Okei. Se voi tapaa. Vähän niin, mehumansikka. Mä en oo ikinä maistanut. Niin, se on joku, mun mielestä oli se mehu violetti, joten se taisi olla mustikkamansikka. Et se oli mustikka, mehu ja mansikkaa. Hei, mitä te katsotte? Maista. Onko hyvää? Yök. Tää oli ihan hirveetä. Hei, mitä sä menet kattoo, Miro? Tuu nyt ihmisen herkun. Tuu nyt. No niin, eli sitten tällä. Anna se mulle. Joo, se on tällä. Ai, toi on sitruunakattolan karkki vai onko se purkka? Tää ei oo purkkaa, tää tästä. Okei. Mä avaan tämän. Okei. Ja mulla on sit tiedoksi, jos ootte silleen, että onks sulla housuja alla? Koska mulla on sortsit. Kattokaa nyt, mulla on mun yösortsit, koska mä oon laista pukevaatteita. Niin ja mäkin oon väliin tosi laiska. Niin. Ja sit loppuvideon vaiheessa laitetaan teitä juurpeen. Mutta oikein, miksi sun pitää papan? Ja, no niin, hei. Älä vielä syö sit sitä ennen mua. Mä sanoin sit sun vaiheessa. Tää näyttää tällä sitkeältä. Tää näyttää tällältä, mutta en mä tiedä. Älä syö sitä vielä. Okei. Hei, mitä te puhutte? Nyt meillä on video kesken ja napukki pois lähet. Syödään mitä. Onks hyvää? On. Mistä saa 2/5? Tää on sitkeitä, mutta hyvää. Hyvää. Mä en tykkää yhtään sitruunasta. Mäkään tykkää oikeesti sitruunasta, mutta joistain sitruunasta. Joo. Ottakaa hetkinen, me hakemaan vielä yhdet herkut tuota sinne. Okei. Siis mä en kuullut, että me maistellaan vielä herkkua. No, mä otan sua. Mä laitan sit pauselle kameran. Tadaa! Tehdään sit näitä. Joo. Hei, napota pois sieltä välistä. Hei, mä en mahu. Voidaanko nää kauemmas? Tai mahu tänne? Eka noista en sieniä. Mä muistan sen. Okei. No, ja 5/5. Tää on ihan hyvää. Se on vähän paha yö. Mun mielestä ei. Tää on niinku sienivaahtokarni. Mä haluan maistaa seuraavaksi tätä. Oota, mä haluan maistaa seuraavaksi tällaista. Ota se sulla yksi vielä. Nyt tässä tällainen. Mä maistan jo. Ullo. Nom. Tai ehkä hyvin jälkimaku. Okei. No rikkeroita sitkeys ja paha maku. Hyvin. No, joo, ällöttävää. Onks Hyydry syönyt yöko? Mä voisin sanoa, että toi on kyllä 0/5. No okei, annetaan enemmän. Ehkä se voisi sanoa vaikka 1/5. Kai tää ansaitsee sanoa. No, ai sitten se on kokonaan ulkoa. Sitten, mitä me sit maistaan? Täällä on enää yksi harkki, mitä me voidaan maistaa.
Ota vielä. Maistettiin jo nyt siellä niitä, jo varittu. Nämä on viimeiset, eli tällaiset Mario Kartit. Tää on tällainen. Ja mun mielestä tää on vanha tää karkki. Se kuvaa nyt pelkkää, mä oon sekin kameralla. Tää on sun video. No, maistaa tätä. Niin. En mä kuule, kato, kun mä en oikein tiedä, paljonko se saa mitäkin antaa. No. Nyt anna, kun isi tulee. 5/5. 5/5 mun suoni on täynnä karkkia. Miten se lopettaa video? Moikka!